Tere hommikkus, kuidas läheb? Mä hakkasin tänään reisimään. Kulkee. Olen praegu Suomessa, reisin Eestisse. Täällä siinä pimeitä söitä, niin mä en tiedä kuidas se kamera üldse ottaa. Aga 100 kiiruspiirang ja auto näyttää praegu, et 278 kilometriä saab sõita. Aga nagu see Volkswagen, paneme selle tule kinni, see häirib. Aga nüüd ei näe mitte midagi, aga vabandust. 98%. Natuke aega tagasi hakkan sõitma. Ja niin. Praegu alguses näyttää suht palju. Mä olen 2 kilometriä sõitnud, aga see läheb väiksemaks. Läheb väiksemaks ja õues on 3,5 kraadi. Ja niin. Mulla on Helsinki mingi 150 kilometriä. Siis mä arvan, että mä Helsingissä lain autot natuke. No. Vaatamme siis edasi. Now turn off to the right and then turn right towards Malmi. Niin, nyt olemme Helsinkiin tulimme. Pukimäki S-Markettiin lähen. Sinne käyn laatimassa natukkene. Vaatamme liiklussuhte ei ole siihen kelloon. Kello on 5.09. Nattuke mitäkin liiklusta on. Tänään on 3. päivä. 3 päivä hommik. Aga see pood on 24/7 lahti, et kogu aeg on lahti. Vaatame. Keegi laeb siin, aga loodan, et see ei mind. Niin, eli siis 50% akkut veel, sõidetud 130 kilometrit. 19,9 kilowattituntia 100 kilometrillä. Suht paljon. Siinä on 152. Niin, mä oon nyt laatinut siinä minkin 15 minuuttia vist. Ei, 20 minuuttia. Vaatamme siitä heasta appista, missä on olemassa sille ABC-laatimiseka. No, peaaegu 20 minuuttia. 11,7 kilowattia. 36 kilowattia voimisuusella enemmän. Sest, no, mä ei tiedä, talvia kylmää. Sest Volkswagen ei soojenta akkut, et kylmä akku, niin ei se selle kiireemmin niin selliset prosenttikaan laet. Aika minkä ei häiri. Mulla on aikaa siinä. Kauan mulla aikaa on vielä. Vaattaa. Puoli tuntia. Puoli tuntia oliks aikaa ennen kuin peaks hakkaamaan söitämään etasi. Et no, mä laen nyt siinä niin kauan kuin mä viitsin. Sest laiva läheb 7.30. Tunnin pärast peaks olemaan satamassa. Siitä ajaa sõitab
Siis söittää minkin 25 minuuttia. Voi olla puoli tuntia, sest puolen tunnin päästä on rohkem liiklustesta. Sillä läheb rohkem aikaakaan. No ja. Praegu näyttäb 215 kilometriä se on. Et veel pole midagi hullua. Ja neid laatijat on selliset. Äkki mä käyn näyttämässä teille. Kempower laatijat. Kempower-laatijat, päris head. Ja need on teistsugused nagu seal. No need on mitte nii võimsad nagu Eestis Alexalal on. Need on ainult maksimum 80 kilowattia annab. Ehk siis siin on selline asi, et esimene auto saab 80 kilowattia, siis tuleb teine auto, siis on molemmat autot saab 40 kilowattia. Siis kun on 3 või 4 autot, siis kõik saavad ainult 20 kilowattia. Ja niimoodi töötab siin. Eestis natuke teistmoodi ja natuke võimsamad, aga siin vist ei ole vaja, ma arvan. Et nii, noh, mä laen nyt siin natuke aikaa ja siis hakkaan satamaan sõitma ja vaatame edasi, mis juhtub. Ma ei tea, kas mul üldse Eestis on vaja laadida, kun mä laen siin niin paljon, et võib-olla ikka peatun Paijaristillä. Siis se on sellainen kohta, kus kõik Eesti elektriautoja sõitavad peaks laatimaan. Aga no. Nii, nüüd olen satamas, ootan siin, et saab autoga edasi sõita. Vaatasin, et 25 kilometriä oli sieltä, kus käisin laatimas. Ja kui kiirus on väiksem, no sööb natuke vähem elektriikkaa, et 16,7 100 kilometriä praegu. Se 155 kilometriä kokku. Et mä arvasin, että minkin 150 kilometriä tulee. Ja siellä näyttää 242. Paljon mulla prosentteja. 78%. Et ja. Nyt varsti soitan laivaa, mulla on rämepissi, että isäntä jumala. Vetsyt on siellä puolella. Aika praegu veel ei saa. Niin, ja nyt jopa olemme Eestis. Laivaga sõitsin üle, siis käisin ühe hotdogi käisin söömas. Ei ollut Circle K, se oli terminaalis, aga vahet pole. Täpselt sama maitsega oli. Niin, 92 kilometriä on. No toi näyttää vielä Liikennevirta Oy, aga se pole enää Virta laatijat. Voi sille Eleportin laatijat, need on Alexala laatijat. Mä ütlesin sinne niin käyn pissil siellä. No, auto näyttää praegu 216 kilometriä, 215 kilometriä ja vihma sajab. No ja, natuke rohkem elektrikit ka sööb, aga no, vahet pole. Saame hakkama. Eks nii? Ja, vaatame pärast siis natuke rohkem. Niin, ja kohe olemme Alexelas, jopa paistaa sieltä kaukealta. 109 näyttää mulla rangea. On ollut 21,9 kilometrituntia 100 kilometriä. Suht paljon. Aga no, siinä on 110 kiiruspiiran ja vihma sajab ja teet märjät, et sellepärast onkin. Eks no siis vaatame, kas on laatija vapaa. Peaks olema. You will reach your destination area after 700 meters. No ja. Ja kas läheb laatija töölle. Se on teinen asia. Se on jälleen teinen asia, missä on ollut suht paljon jama.
Paljon jamasia. Niin, laatisin kuni 69 noise. Joo, laatisin 69%. Ja nyt läks laatiminen ensimmäisellä provimiselle töille. Ensimmäisellä provimiselle läks töille toi tikkupuosin laatio. Mutta minkä jama siinä laatiossa on? Siis siinä oli yksi auto oli kiinni laatimassa. Pani auto laatimaan. Siis Antti saanut 25 kW voimusella. Aga siis kun se teine läks ära, siis mulla hakkas laatimaan 48 kW voimusella. Et tegelikult peaks paljon rohkem tulemaan. Et ma ei tea. Mingi jama tundub, et siinä laatijatossa on. Siis mulla on nyt ollut paar kortaa siinä sama jama, et lopetan laatimisen. Siis no, pistik jääb lukkuun, se ei lähe, mä ei saa sitä ära autossa. Auto näyttää, autos vajuttanut, siinä on, kun mä peatan laatimisen siitä autosta voi appista, ikka ei lase lahti sitä, et mä ei tiedä. Aga siis, mä ei tiedä, pani ukset lukkuun, teki lahti ja oottasin nattukkeen ja siis läks lahti ja pistik läks siis lahti ja no, mä ei tiedä. Maitia ei saadu. Joo. Nyt söitän koivuun, mun näyttää 205 kilometriä. Laatisin nattukin liika paljon aika vahet pole. Mulla on minkin 70 kilometrit vielä. Tekellä mä oliksin saanut hakkaamaan parempaa. No. Joo. Niin, kohe olen Viljandissa ja mä mõtlesin, että äkkiä mä lopetan selle videon erää siitä. Mulla on nyt, mä ei tiedä, läks täällä SingStarista, se läks nulliin kun mä laivasta väliä söitsin. Aika Suomessa oli minkin 155, siinä 163. Ja missä mä laatisin? No mä laatisin Suomessa laatisin nattukkene. Oottasin siinä. Siis laatisin Imaveressä. No tekele kun ei oliks ollut vajaa Imaveressä. Vaattakea, mulla on 51% takkut. Et oliks voinut selle vajaristi Imavere Alekselas. Sen oliks voinut jättää vahelle. Aga no, proovisin ikka. Sellega oli, ma ei tea mis jama siinä oli. Ei läinyt pistik lahti. Äkkiä peaks üldse lõpetamaan nende kempoverite kasutaminen, kun tuntuu, että nendega ainult jamasid. Üks laatija seal on siin. Mä pole ammu sitä proovinut. 160 kW maksimum. Ja teine 50 kW laatija on. Appis näyttää, että appis on kasutusella, aga ma ei tea miksi seal on kilekotti nende pistikute peale. Seda ma tahaksin siis kõiki rohkem ise kasutada, sest see on kogu aeg töötanud. Et noh, ne kempoverid ei meeldi. Nendega ainult jamasid. Ja nii. Nii, mis muud? Ma ei tea, Viljandi tuleb. Viljandi! Mulla on koivu veel natuke sõita. Hästi natuke. Selline video. Sõitsin Eestisse. Suvel on paljon parem sõita, sest noh, praegu läks 21 kWh 100 kilometriä on elektris see auto söönud. Tänään vihma satanut ja no ja rahulikult saab sõita üle 300 kilometriä, 320 ma arvan. Ei, kokku tuleb 340 kilometriä ma arvan. Talvel selle autoga küll ei sööda ilman vahelaatimist. Aga noh, kui ootad
Tallinnassa vai Helsingin siis saa kyllä rahaliput laadita. Voi siis laajentua siellä Vaijariksillakaan. Niin. No ja